vuosi, katsonut ei kaimaksensa, kelputtanut kaveriksi, heimolaiseksi havainnut. Katsoi tätä kaihisilmin, kylän katse kummeksuvin. Tuomitsi teko pyhäksi, samoin silmän palvojaksi. Äyski tälle ärhäkästi, kirosi myös kärttyisästi. Miksi kesy katsantosi, luonteesini luottavainen? Varo et valeveljeyttä, havaitset hämäystä. Taustapeli tarvitahan, kaukoviisaus katala. Isku valmis, ilkeyskin, herjaus myös häpeätön. Petospyrkyrin perinne, taklaus tai tyrmäysisku. Avoimia arvostellaan, suoria vain solvatahan. Kysyi kyyhky kummastellen, tutkivasti tiedusteli. Miksi silmäsi sameat, karstaiset kyräilevätkin? Miksi katse kaihteleva, syrjäkare silmäilevä? Tuntotahrainen sinulla, ryvettynyt raistunut. Ideasi iljettävä, niljakas myös neuvosikin. Mieli musta myrkkykäärmeen, synkkä salavehkeilijän. Rauhaa ei koe raakalainen, lepoa ei leppymätön. Kyyhky katseen nyt terästi, suoraan silmiin sähisijän. Sokaistui salakavala, lannistui nyt luikeromme.